Hyi. Onpas kivaa keinua. Aha. Ja... Ouch. Ja. Mitä tehtäis? En mä tiedä, mä oon ihan lumessa, mulla on tosi kylmä. Niin mullakin. Toi tyypit leikkii toi vähän liian kovaa. Niinpä. Onneeks täällä on lunta? Niin. No ainakin menee leikkii. Okei, mäkin. Joo, mitäs nyt tehdään? En mä tiedä. Tehdään lumienkeli. Okei. Minä tuonne tekemään enemmän. Niin. Aika huono. Joo, ei munkaan mikään paras oo. No. Mitäs nyt tähän? Meillä oli konstidiskotekniikka. Vai oliks ne sitä ennen? Joo, ne oli nyt. Mä lähden kotiin. Moikka. Okei, moikka. Nähdään huomenna koulussa. Vaikka täällä muuten huomenna yhtä matkaa kouluun. Joo, en. Moikka. Mitä mä tekisin? Mennään takas kiinni. Wii! Wii, tää on niin kivaa. Wii, wii. Wii. Wii, wii. Wii, wii. Mä tarvitsen mennä kotiin. Mulla on yksi varjolyksi. Mä menen varmaan kotiin. Noin. Moikka!